Moro. Lähdin nyt tämmöisellä videolla liikkeelle, kun mä oon säästänyt rahaa ja tilasin itse asiassa eilen säästörahoilla mikrovuoneen ja se ei ole vielä tullut, mutta sitten yhden tämmöiseen GoProon tuommoiseen jalustan, mikä sen nyt onkaan. Nyt tässä mä avaan sen näin laatikon. Kaikki tippuu. Joku on tarroja tämän mukaan. Ei tullut. Voi paska. Tämä on oikeastaan itse asiassa ollut kauan. Se on tämmönen. Näette. Tuosta avata. Kauan kattonut tätä näin ja... No miksei se nyt auki? Ei oo, se auki. Läpi se on auki. Nyt se ei. No niin, nyt mä saan sen käteen sen. Tai no, tähän kanssa saan, jos eikö tämä on täällä. Tämä on täällä näin, nyt se lähtee. Ja tämmönen näin. Ja mun pitää itsekin niinku vähän kahtoo, että miten tästä, jos ei. Se tää toimii. Noin. Tämän pitää vissiin vapauttaa. Noin. Sitten tämä vapautetaan. Ei oikein uskalla kato vääntää. Tee vielä rikki. Noin. Hyvä kova magneetti. Tämmen näin. Vähän käytetään kameraa, niin se on tämmen näin. Tuohon sitten tuohon tähän sitten saa siellä on kuulapää tuossa noin. Että mun tuommoinen GoPro jalusta tuo tai varuste tai tämmöiset niinku GoPro-jalusta ja tämmöiset tarvikkeet taas lisääntyy yhdellä. Ja nyt vielä, kun mä tulisin vielä tuolta Postnordin kautta tuo mikrofoni, niin saa laittaa tähän GoPro mediamoduuli, eikä mediamoddi. Mä sanon sitä moduuliksi. Mutta niin tuolta kiinni, niin sitten mä voisin kokeilla tuota äänenlaatu, että onko se miten hyvä, että näin. Että ja sitten mä tein niin semmoisen video, että nyt on mikrofoni kanssa ja nyt ei ole, niin kokeilen sitä äänitiedekö sitä laatua, että kumpi on parempi. Mutta kyllä mä uskon, että kun se on Rodeen mikrofoni, niin se on älyttömän hyvä ja tosi laadukas merkki, että kyllä mä uskon, että sen kanssa on älyttömän hyvä. Että siihen on tulee ja mä oon nyt vähän kahden vaiheen, että laitanko mä yksi vai kaksi mikrofonia, että olisiko se kaksi sitten vähän yliämpuvaa tai jotain, että onko sitä, tai no onhan se, no pitää vielä kahtua, mutta saa nähdä. Tällä GoProlla on niin helppo, kun saa ottaa vain taskuun tai povitaskuun tai yleensäkin taskuun ja nämä toisin taskun nämä
nämä jalustat ja sun muut, mitä tarvii vaan. Ja mulla on melkein aina yksi tai kaksi tai jopa kolme tuota jalustaa mukana ja ruuvit. Niin on joka tilanteen jalustat on aina mukana. Että tota sellaista. Tätä nyt tulee ohje tunne, mikä se on se. Avotyön ohjaaja tulee kello 9, että lähtee käymään kaupassa. Mitähän me tehtiin? Lasangette, joo, niin se oli lasangette. Se tuossa kauhti sen tuota halpaa, se on periaatteessa tien toisella puolella, niin käy siellä kaupassa ja tarvikkeet, ihan maitoa ja vähän meukattia ja sun muuta. Ja niin joo, ja nyt tuota tulee sitten tuota ensimmäinen haaste. Hei muuten, nythän muuten on viikko, että mä en ole juonut batteria ollenkaan. Nyt on tullut se viikko, tässä on 7 päivää. Mä olin sanomassa tuossa, että tuli vaan mieleen tuosta, niin olin sanomassa, että että nyt on ensimmäinen suurempi haaste, kun mä menen, jos mä ostan Coca-Colaa vaikka, niin että en ota sitä batterihyllyä edes näkökenttää, että mä vaan kävelen tietysti kylmäpiiliä ja sitten ohi, ja siihen mä pyrin näin, ja saa nähdä, että miten se onnistuu, mutta kaipa se onnistuu. Joo, että ei tässä mitään muuta, eikä tässä mitään muuta. Itsi. Nyt mä rupean kokeilemaan tuota uutta tuota jalustaa ja näin. Voisi itse tehdä uuden videon tai seuraavan videon sillä. Saa nähdä. Kävin just siinä verikokeissa tuolla tunkkarilla. Tuolla vetelin tunkkarilla tuota kävin. Taas, nyt oli nopea keissi, oli yksi vain putkilo. Otettiin verta Kokkola keskussairaalaan lähettää. Ai että, mutta ei mitään. Tässä oli nämä asiat tällä videolla ja seuraava videota sitten saatte odottaa, ei kauan, mutta kuitenkin saatte odottaa jonkin aikaa. Seuratkaa semmonen käyttäjäkö Unsvot YouTubessa ja Ritaa kuvaa. Menkää mun sivulle Rokkarin alaviiva elämää ja siellä näkyy kanavasuositukset, niin laittakaa tuota seurantaa. No muuten molemmat on mun hyviä ystäviä, että tunnen mun, että en ole ihan niin kuin tuulista temmattu elämää kuin kanavasuositukset, mutta laittakaa seurantaa. Kiitos. Moi.